pari puuttimutteri. Jep, Aroksen kimppu väliin. Mulla tuli pari viikkoa sitten jo tänne ne jäykemät jouset tänne ramppaan. Nämä on 4 mm langalla ja nämä oli 3 mm langalla. Nämä on nyt jäykemmät ja karvan verran pitemmätkin kuin nämä löysät jouset. Niin vaihdetaan sinne jäykemät jouset ja sitten täällä on se tavallinen 8.8 puutti, niin tuo pitäisi vaihtaa nyt siihen 10.9 tuo rampan kiinnityspultti, että se menee sieltä poikki. Ja täällähän mulla on jo 10.9 täällä toisessa päässä. Mä en tiedä, onko nämä kytkinjousia vai onko nämä venttiilijousia jostakin kuorma-auton moottorista, mutta jompia kumpia nämä on. Ja nämä on 3 mm langalla, niin nuo kun on 4 mm langalla, niin nuo pitäisi olla nyt jäykempiä. Pystyköhän tämä tästä vaan nyt aukaisemaan, vai ampuko se nyt taivaalle tämän mutteri mulla? Vitsi kun en muista, en. Piti se tätäkin löysätä täältä. Terälaput on pultella edelleenkin kiinni. Jos nuo pultit ei kestä, niin sitten pitää opetella se niittaaminen. Lentääköhän tuo mutteri tuossa nyt voimalla? Sitten opetellaan niittaamaan, jos ei kestä nuo pultit tuolla terälapussa. Eihän siinä muuta vaihtoehtoa ole. Niitit on tuolla tallessa. Nui, melkein lenti. Melkein lenti. Nui. Tuo. Löyhä jousi pois. Nyt tarvit tätä ramppaa saa minun. Perskuli, miten se pitää turukka? Ei muista ennen. Tuo rikka tuosta pois. Sormet jää vähän. Tuo laippa mulla unohtui muualla, perkele se ruostuttuu. Niin, tuolla laipassa on nyt se vastapainokin. Senkin voi tuosta näyttää vielä. Sehän tuli leikattua silloin pari viikkoa sitten. Epäonnistunne plasmauksen tiimellyksessä. Tuonne pitää panna se pikku rikka. Perkele. Pikkuinen prikka tuonne ja... Siellä se on. Rikka tuonne mullisilmään. Tuohon rikka. Siihen kiinni. Eiku uusi kirjiminen. Pikkusen menee niin nyt keskimmäistä yli tuo terää. Tuo niinku summassa nyt säihty, mutta se voisi olla ihan ehkä kohdalla. Vaihteen käsittää liikuttaa pientä määrää. Täällä tulee keskiryhmä vähän ohi. Ehkä pikkusen ampuu niinku liikaa tuonne kuin liikaa tänne. Se on summassa vähän niinku säätty, mutta aika hyvinhän tuo nyt vaihtaa siinä. Se saapii kyllä melkein olla tuolla. Turhaan sitä rupeaa kaikinaan.
Kyllä se jottaa tuo arosniittä. Tuosta hapurointia on nyt kun ensimmäistä kertaa niin aijassa pääsin niittämään, kun on nyt nämä vesakot tähän jonkun verran kasvanut. Ei vielä pahasti oo, mutta kuitenkin. Tässä mennäs tuolla semmonen jumitilanne, kun nämä mun kengät ei meinaa mahtua tuonne polkimien väliin, niin se jumi joko tuon leikkauksen tai se jumi ajoon, kun ei mahtunut tuo kenkä oikein tuonne kunnolla. Siksi se tähän jummasi sitten kiinni. Kyllä sillä tämmöstä peruspajua leikkaa. Mä yritän noita koivuja säästää, yritän niitä kasvatella tähän tien varten paksummin, niin siksi mä niitä väistin. Mutta tuollakin niin kattoo tuotakin haapaa, niin sormenkoinen haapa meni vielä ihan nätisti poikki, kun uudet terät. Niin kyllä sillä nyt jotakin niittää noita tienvarsia. Siinä ei pikkukoneessa, kun ei tuo öljynvirtaus oikein riitä. Silloin kun lähtee ajamaan, niin se öljynvirtahan menee kolmeen osaan. Eli kahdelle ajomoottorille ja sitten tuolle leikkuu päälle, niin se menee aika pieneksi se virtaus, niin siksi se hiastuu niin paljon. Mutta silti se jakso leikata ihan hyvin. Terälaputkin on vielä kaikki paikalla. Ei muuta kuin vaan mökille nytten vien tuo ja ruppee siellä sitten, kunhan kesällä kasvaa tämmöiseksi nämä pajukot, niin leikellään siellä sitten, sanotaan tätä kilometritolokulla tai useita satoja metrejä tätä pajukkoa. Kyllä tuossakin ihan kohtalaisen paksua ryönää lähti. Hyvä se on. Ei muuta kuin vaan kesällä niitellä. Se on moro.